Digitaaliset lautturit -kuunnelma. Jakso 3. Strateginen aikamatka. Kokoushuoneen hiljaisuutta rikkoo vain näppäimistön vaimea rapina ja ulkona hieman voimistunut tuuli. Offsite-työpajan toinen päivä painaa jo Annan, Juhan ja Saaran kasvoilla, vaikka eilisen arvaamattoman hyödyn ontologinen puristus tuottikin Mikolle kelpaavat bullet pointit. Juuri kun he luulevat voivansa hengähtää, sähköposti-ilmoituksen dominoiva ääni viiltää ilmaa. Kutsu johtoryhmän kuukausipalaveriin huomiseksi on saapunut. 20 minuutin aikana heidän on selitettävä, mitä tekoälyllä konkreettisesti ollaan tekemässä ja paljonko siihen tarvitaan rahaa. Abstraktin filosofoinnin aika on ohi. Nyt vaaditaan konkretiaa ja edessä saattaa olla yllättävä strateginen aikamatka. Ensimmäinen päivä takana. Olen ideointitilassa niin syvällä, että tuntuu kuin aivot olisivat uppoamassa johonkin ontologiseen kuiluun. Kerro minulle jotain, saatiin Mikolle lähetettyä ne bullet pointit. Arvaamattoman hyödyn vertikaalinen analyysi ja epistemologinen yhteensopimattomuus ilmeisesti riittivät tällä kertaa. Olin iloinen, että Baudrillard sai ansaitsemansa huomion. Simulaation käsite on yllättävän relevantti tässä kontekstissa. Eikö olekin kiinnostavaa, miten korporatiivinen todellisuus usein tuntuu olevan lähempänä simulaatiota kuin, todellisuutta? Mikä tuo oli? Joku uusi pakollinen hyvinvointiappi? Ei, johtoryhmän sihteeri, kutsu. Huomiseksi. Kuukausipalaveriin. Huomiseksi. Mutta me ollaan täällä offsite-paikassa. Niin, ja meille on varattu 20 minuuttia selittää, mitä tekoälyllä konkreettisesti ollaan tekemässä ja paljonko siihen tarvitaan rahaa. Konkreettisesti. Ja rahaa. Tämä siirtää keskustelun äkisti metafysiikasta materialismiin. Mutta meillähän ei ole mitään konkreettista. Meillä on vain Saaran ontologiset pohdinnat ja minun koodaamaton alitajuntani. Ja Annan lautturianalogia. Ja 0 budjettia tälle arvaamattomalle hyödylle. Ja johtoryhmä haluaa kuulla meiltä 3 hengen tiimiltä, joista yksi on harjoittelija, joka ei ole koskaan koodannut ja puhuu kuin suoraan ranskalaisesta seminaarista, mitä me aiomme konkreettisesti tehdä ja paljonko siihen menee rahaa. Unohda Lautta, me olemme tässä nyt matkalla suoraan Titanicin komentosillalle. Titanic. Metaforana se on tehokas kuvaamaan kontrollin illuusiota suhteessa systeemisiin voimiin. Kuten Zygmunt Bauman olisi voinut sanoa, olemme kaikki nestemäisessä modernissa ajelehtivia partikkeleita, jotka yrittävät luoda pysyviä rakenteita tilapäisyyden merellä. Nestemäisessä modernissa. Joo, ja johtoryhmä haluaa tietää, paljonko maksaisi rakentaa siihen meren päälle pilvenpiirtäjä. Se on siis tilanne. Ja ai niin, NPS tulee varmasti myös puheeksi. Mikko tarvitsee edelleen sitä syyllistä. Me ollaan pulassa. Meillä ei ole esitystä. Meillä ei ole numeroita. Meillä ei ole mitään. Anna miettii hetken, katse harhailee huoneessa, ehkä näkee vanhan lehden tai kirjan. Mitä jos emme kerro ihan totuutta siitä, missä me nyt olemme, vaan mistä tämä kaikki lähti liikkeelle? Siitä alkuperäisestä hypestä. Siis, teeskennelläänkö? Ei teeskennellä, lainataan. Käytetään hyväksi historiaa. Johtoryhmä kuuli messuilla tekoälystä ja innostui. Ennenkin on kuultu asioista messuilla ja innostuttu. Muistatteko 80-luvun jupit, uusi teknologia, henkilökohtaiset tietokoneet, globaali kytkeytyneisyys tai 2000-luvun alun uusmediahuuman, .com-kuplan. Silloin myytiin ihan uskomatonta hypeä, pelkkää potentiaalia, ilman konkretiaa, ja sijoittajat lapioivat rahaa sisään. Ja ne myyntipuheet, ne olivat mestariteoksia. Täynnä visioita tulevaisuudesta, joka oli ihan nurkan takana. Utopiat ja dystopiat teknologisen kehityksen narratiiveissa. Miten ne heijastelevat aikansa toiveita ja pelkoja? Se on kuin historian toisto, mutta eri teknologisella rekvisiitalla. Hegel olisi ollut innoissaan, tai sitten vain syvästi pettynyt. Juuri niin, historia tarjoaa meille käsikirjoituksen. Ne 80-luvun visionnäärit Silicon Valleyssa,
New Yorkin finanssimaailman teknologia-apostolit, Bostonin akateemiset startup-saarnaajat ja se Pariisin Minitel-villitys ennen internettiä, joka loi pohjaa online-palveluiden myymiselle. Ja sitten 2000-luvun alun Connected World, Information Superhighway, Content is King, New Economy mantrat. Ne olivat täynnä arvaamatonta eksponentiaalista hyötyä. Siis me kopioidaan vanhoja myyntipuheita ja sanotaan, että tämä on meidän AI-strategia. Päivitetään kieli. Vaihdetaan henkilökohtaisen tietokoneen tai internetin tilalle tekoäly. Globaali kylä on nyt hyperpersonaalinen käyttäjäkokemus. Tiedon valtatie on ennen näkemätön datan synergia. Laitetaan se Saaran ontologiseen ja epistemologiseen kehykseen, niin se kuulostaa nerokkaalta ja konkreettinen rahantarve, etsitään joku vanha .com-firman rahoituskierroksen summa ja pyöristetään ylöspäin. Jotain uskottavan suuruista, sanotaan 5 miljoonaa euroa. Kuulostaa sopivan merkittävältä tälle loikalle. 5 miljoonaa euroa. Se on kiinnostava summa. Se ei ole valtava, mutta riittävä luomaan illuusion substanssista. Symbolinen summa, joka resonoi rationaalisuuden odotusten kanssa, vaikka pohja on performatiivinen. Eräänlainen taloudellinen semiotiikka. Täydellistä. Nyt siis. Juha, etsi netistä niitä vanhoja myyntipuheita, uusmediavisioita, juppihenkisiä tulevaisuuden kuvia. Minä alan koostaa esityksen runkoa. Saara, mieti, miten me kehystämme nämä vanhat ideat filosofisesti. Miten tekoäly mahdollistaa yksilön vapautumisen informaation dialektiikasta tai jotain yhtä vaikuttavaa? Okei. Vanhoja lehtijuttuja, tulevaisuusutopioita. Tuntuu kyllä oudolta. Kopioidaan eilispäivän hypeä, jolla selitetään tämän päivän hypeä. Mutta eikö se olekin täydellisen loogista? Jos byrokratia pyörii itsensä vuoksi luomalla näennäistä työtä, niin miksi sen pitäisi perustua aitoon innovaatioon? Simulaatio vaatii vain uusia kulisseja. Ja historian kulissit ovat usein valmiina, pölyttyneinä odottamassa uusiokäyttöä, kuten vanhat rakennukset Pariisissa. Juuri niin. Otetaan historian romusta rakennuspalikoita meidän digitaaliselle pilvenpiirtäjälle, jäätyneen joen päälle, ja muistakaa se NPS. Viskataan se sinne loppuun jonkun epämääräisen käyttäjäkokemuksen ontologisen validointimallin yhteyteen. Tässä lukee jostain saumattomasta integroitumisesta arkeen. Saumattomuus on illuusio. Fenomenologisesti jokainen transaktio on erillinen. Voimme puhua fenomenologisesta saumallisuudesta. Täydellistä, kirjoita ylös. AI mahdollistaa fenomenologisen saumallisuuden arjessa. Ja hintalappuun 5 miljoonaa euroa. Ja jotain pientä juokseviin kuluihin sanotaan 500 000 vuodessa ontologiselle ylläpidolle. Ennennäkemätön muutos on tapahtunut kokoushuoneessa. Epätoivo on vaihtunut kuumeiseen, lähes riemukkaaseen valmisteluun. Annan oivallus lainata menneisyyden hypesyklejä on sytyttänyt tiimissä uudenlaisen luovuuden liekin. Juha kaivaa esiin 80-luvun teknologiavisioita ja 2000-luvun alun uusmediahuumaa, samalla kun Saara pukee ne vaivattomasti uuteen, vaikuttavaan filosofiseen asuun. Fenomenologinen saumallisuus ja informaation dialektiikka saavat hintalapukseen 5 miljoonaa euroa plus 500 000 vuodessa ontologiselle ylläpidolle. Tiimi rakentaa historian romusta ja vanhoista unelmista kiiltävää uutta julkisivua jäätyneen joen päälle pystytettävälle digitaaliselle pilvenpiirtäjälle. Johtoryhmän edessä esitettävä simulaatio alkaa hahmottua ja sen ääniraita tuntuu yhdistävän menneisyyden utopiat ja nykyhetken pakotetun optimismin.